Hei Salimake, nyt sulla on mahdollisuus voittaa ilmaiset lisäravinteet kesäksi. Tuu munkaan kattoo, mitä kaikkea tähän pakettiin kuuluu. Totta kai löytyy shakeri, Reco Powder, Whey Powder, pre-workoutti, intra-workoutti, AAKG, kreatiini, vitamiinit, omegat, ashwagandha relaxit ja totta kai pari protskupatukkaa. Ravinnetukku on ihan uusi kotimainen verkkokauppa, josta löydät laajan valikoiman lisäravinteita kilpailukykyiseen hintaan. Osallistuaksesi arvontaan, seuraa Ravinnetukun TikTok-tiliä, tykkää tästä videosta ja tagaa alle frendi, jonka pitäisi myös osallistua. Ravinnetukulla on nyt meneillään myös ihan huikea avajaiskampanja. Yli 120 tilauksiin lähtee messiin ilmanen shakeri sekä ilmanen toimitus. Ja hei, nämä suomalaiset kilon säkit herää 20 kappale. Arvonta päättyy 31.5. Mä toivotan arpaa onnea jokaiselle osallistujalle.